Jarkko ja Anssi Aavelta ja nyt tsekataan vähän Nordic Componentsin tätä heavy-kalustoa. Ja Nordic Components oli se suomalaisomisteinen asevalmistaja Yhdysvalloista. Ja se meillä on Nordicin kymppiarskat. Joo. Elikkä nää tässä on AR-10 pohjaan perustuvia kivääreitä ja tässä on meillä kahta eri kaliberia, eli tästä mikä edestä löytyy, niin tää on 6,5 Creedmoorin kivääri ja sitten täältä löytyy sitten 308. Ja tosiaan molemmat kaliberit käyttää samaa lipaspohjaa, menee tänne siis AR-10 ja voi käyttää samoja lippaita. Ja tästä löytyy hyvillä osilla varustetut kiväärit, että löytyy säätöperää, MacPulli CTR, MacPulli Moe Plussa kahvaa ja hallintalaitteet sitten löytyy molemmin puoleisena. Latauskahva ja sitten varmisti löytyy kanssa. Ja tässä on tosiaan Geisselin tämä SSA-koneisto, eli etuvedollinen. Löytyy tämmönen etuveto tosta ja siitä sitten lähtee. Oikein mukava kyllä. Ja selkeä toi kynnys. Sopii semmoiseen pitemmän matkan ammuntaan varmasti kyllä hyvin yleisesti noin kaksi vaiheiset liipasimet. Näissä oli JP, Silent Capture bufferisysteemi. Ja 308 löytyy 10 tuuman rihlan nousu, eli vakavoi kyllä pitempääkin ja painavampaa puikkoa, eli voi hyvin esimerkiksi ampua noita korvaavia kupariluoteja huoletta tai painaviakin luoteja. Ja sitten tuossa 6,5 Creedmoorissa löytyy toi 8 rihlan nousu, mikä on yleisesti sitten ollutkin monissa muissakin pulttilukko Creedmooreissa kivääreissä, niin vakavoi kanssa sitten painavat luodit, kupariluodit kanssa sitten vaikka 140 grainisiin asti yleisesti toiminut ihan hyvin kanssa. Piipun pituuksia oli 308 16-18 tuumaa ja Creedmoor tulee 20 tuumaisella piipulla ja kaikissa on 5824 kierrepiipun suulla. MacPullilta löytyy esimerkiksi tosi hyvin niin 10-50 lippaita. Itellä on siis tämmönen 16-tuumainen Nordikki, niin siihen kun pistää sen 50 rumpun, niin on kyllä jyhkeä peli. Ja jos jotain asetta pitäisi valita, että vaan yksi saa olla, niin se olisi oikeastaan tämmönen, että tällä hoitaisi sitten metästyshommat, peurajahtia, hirvijahtia ihan hyvin. Sitten pystyisi harrastamaan toiminnallisen puolen oikein hyvin sitten SRAta esimerkiksi. Ja sitten kanssa soveltuisi noihin pitemmän matkan ammuntoihin, tarkkuusammuntaa, niin 800 metriin oikealla optiikalla, niin pystyy esimerkiksi ihan hyvin paukuttelemaan sitten peltejä, jos haluaa ja näin poispäin. Että oikein semmoinen monipuolinen kivääri kaikenlaiseen käyttöön. Oikeastaan tätä Nordickia voisi silleen verrata kiväärinä tuohon Heckleri MR308. Tuossa on kanssa 16-tuumainen Heckleri, mikä on aika suosittu ja monesti ihmiset sitä sitten niinku alun perin lähtee kattelee. Hyviä vaihtoehtoja kummatkin, vähän erilaisia eroja. Hecklerihän toimii mäntä systeemillä ja sitten tämä Nordicki, niin se on suorakaasu. Niissä on vähän eroja toimintatavoissa. Vähän painavampi toi Heckleri on lähtöjään niin kuin tyhjänä ilman lipasta. Se oli 4,4 kiloa ja tämä Nordicki, niin kuin sama pituinen piippu, niin tämä oli 3,7 kiloa. Että vähän kevyempi rakenne tässä Nordicissa on, jos sitten pitää esimerkiksi kantaa paljon vaikka metällä tai mitä tahansa muutakin, niin vähän säästää kyllä painossa. Ehkä yleisesti niin tämä Nordicki, niin hinta asettuu markkinoilla vähän alemmaksi kuin sitten monesti Hecklereillä.
Hecklerit kanssa käyttää vähän erilaisia lippaita. Missä se oli? Siinä pöydällä. Käyttää sitten tommosta lipasta. Mikä on niin kuin todella kallis ja hankalasti saatava. Mutta. Joo. Yleisesti niin kymppi arskaan niin aika hyvin menee kymppi tai AR-kymppi varaosat keskenään. Ne ei kaikki mene ihan ristiin, mutta pääsääntöisesti kyllä. Hyvä tässä Nordic 308 kanssa se, että esimerkiksi nämä bufferituubit on esimerkiksi samaa kuin sitten 223. Ja liipasimiakin voi käyttää kohtuu ristiin, mutta kannattaa varmistaa kyllä, että meneekö liipasi esimerkiksi sitten 308, mikäli haluaa vaihtaa. Joo, no tossa käytiin vähän nopeasti näitä Nordic Components AR10. Voi todeta, että oikeastaan toimintaperiaatteelta on ihan samanlainen kuin 223 AR, mutta vähän sitä jyhkeämpi. Että vähän semmonen isovelityyppinen kivääri sitten 223. Hyviä vehkeitä kannattaa käydä katsomassa, mikäli mahdollista.